Saatatte ihmetellä tämän videon otsikkoa deflaatiovaara. Miksi ihmeessä puhua deflaatiosta, kun kaikki näkevät ympärillään hintojen nousuvauhtia, jota ei olla nähty vuosikymmeniin? Juuri siksi. Sijoittajilla on paha tapa keskittyä nykyisyyteen, ja mikä on nyt ilmeinen ongelma, ei ennakoida käännettä ja miettiä, mitä tuulilasissa mahdollisesti vilisee vuoden päästä. Puhutaan tässä erikoisjaksossa, mitkä eri merkit puhuvat inflaation taittumisen puolesta ja miksi suoranainen deflaatio ja talouden taantuma voivat nousta riskeiksi lähiaikoina ja realisoituneiksi onnettomuuksiksi vähän pidemmällä aikavälillä. Talouden taantuma tarkoittaa usein myös pörssiromahdusta, muistutettakoon ääneen, jos joku ei vielä tiennyt. Kerrotaan tuttuun tyyliin lyhyesti, että pörssissä vatkaaminen on jatkunut. Otsikoissa vilisee Ukraina ja Venäjä, joskin osakkeiden todellisia ajureita on myös rahapolitiikan kiristys, heikentynyt sentimentti ja tuloskausi tällä hetkellä. Ja hyvää huomenta tai päivää, mihin aikaan videota katsotkin. Muista laittaa peukkua ylös ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit, olisin kiitollinen. Lähdetään perusasioista liikkeelle, niin kaikki pääsee veneeseen mukaan. Deflaatio on inflaation vastakohta. Eli se tarkoittaa yleistä hintojen laskua. Nopeasti ajateltunahan se kuulostaa hyvältä, sillä rahan ostovoima kasvaa. Esimerkiksi elektroniikan hinnat ovat laskeneet kuin lehmänhäntä viime vuosikymmeninä, kun kasvanut tuotanto, teknologinen kehitys ja kilpailu ovat ajaneet hintoja alas ostajien riemuksi. Vaikka tietyissä hyödykkeissä teknologisen kehityksen ansiosta deflaatio on enemmän suotuisa sääntö kuin harmillinen poikkeus, koko talouden tasolla sitä pidetään yleisesti ottaen vahingollisena. Ensinnäkin, rahan arvon kasvaessa myös velan arvo kasvaa. Se vaikeuttaa huomattavasti velkojen takaisinmaksua. Inflaatio nakertaa velan arvoa, mutta deflaatio voi nopeasti tehdä velkamassasta vaikean sulateltavan. Ottaen huomioon, kuinka paljon meidän tämän hetken rahoitusjärjestelmä ja yhteiskunta on suvaittu rakentaa velan varaan, tämä ei ole mieluisaa. Toisekseen, jos rahan ostovoima vain kasvaa vuosi vuodelta, se voi kannustaa ihmisiä lykkäämään kulutusta, eli säästämään vieläkin enemmän. Ja mitä kulutus on, se on toisen tuloa. Toisin sanoen, deflatorinen ympäristö voi ruokkia talouden taantumaa ja näivettymistä, missä toisten säästäminen ajaa toisia henkilökohtaiseen konkurssiin. Jos olet yrittäjä, kuvittele mikäli asiakkaasi alkaisi säästämään juuri sinun palveluista. Tai jos olet Harvian osakkeenomistaja, mainittakoon tämmöinen suosittu yhtiö, ja kuvitellaan hypoteettinen skenaario, missä kaikki maailman ihmiset alkaa säästämään juuri Harvian kiukaista, se ei ole mukavaa. Säästäminen on paradoksaalisesti yksilötasolla hyve, mutta systeemitasolla ei niinkään. Raha on tehty kulutettavaksi, vaikka Harvian kiukaisiin, ei sukan varten säästettäväksi. Tässä mielessä rauhallinen inflaatio on pitkässä juoksussa oikein mukava asia, vaikka bitcoin-maksimalistit saavatkin revittyä siitä propagandistisia graafeja mukamas fiat-rahan lopullista tuhosta. Kyse on siis paljon insentiiveistä. Deflaatio kannustaa säästämään ehkä vähän liikaa, kun taas sellainen sopiva mietoinflaatio kannustaa kuluttamaan ja pitämään talouden rattaat pyörimässä. Totta kai nykyinen inflaatio on sitten liian korkea, aiheuttaa eri ongelmia. Kotitalouksien inflaatio-odotukset näyttävät taittumisen merkkejä, joskin on käsittääkseni hieman epäselvää, kuinka luotettava indikaattori tämä lopulta on, ja kotitalouksillahan on tendenssi yliarvioida inflaatiota kroonisesti. Yhdysvalloissa hyödykkeiden kulutus on normalisoitumassa kohti pitkän aikavälin trendiä, kuten Marianne juuri nosti esiin makrossa. Samoin luottosykli on jäähtymässä jo hyvää vauhtia, mikä tarkoittaa, että voiteleva öljy on kuivumassa talouden moottorin kitkaisista osista piakkoin. Itse asiassa globaalia likviditeettiä seuraava Cross-Border Capital arvioi globaalin likviditeetin kasvuvauhdin painuvan miinukselle, ja monesti varallisuudella on tapana seurata kiltisti perässä. Varallisuusarvojen on vaikea pysyä korkealla, jos ostolaita kuivuu, oli sitten kyse osakkeista, velkakirjoista tai asunnoista tai vaikkapa kryptoista. Totta kai juuri nythän inflaatio kieltämättä paukuttaa ennätystuloksia pöytään ja se kaivaa syviä juoksuhautoja linnoittautuakseen pysyväksi ilmiöksi talouteen. Yhdysvaltain keskuspankki Fed onkin ottanut sen taltuttamisen tähtäimeensä. Ongelma on, että Fedillä on suorastaan karmaisevan huonot näytöt inflaation tappamisesta ilman, että koko talous syöksyisi taantumaan. Taantumissa pörssiyhtiöiden tuloskasvu kääntyy kauniisti ilmaistuna negatiiviseksi kasvuksi, ja silloin pörssit tuppaavat oikeasti ottamaan kunnolla takapakkia tai jopa romahtamaan. Siksi sijoittajana ei haluaisi istua täydellä salkulla taantuman punaiseen pulkkamäkeen. Kieltämättä tässä viime aikoina on ollut pörssin eri osissa ja yhtiöissä jo melkoista pulkkamäkeä, mutta sehän ei tarkoita sitä, etteikö pulkkamäki voisi vielä jatkua, mikäli talous painuisi oikeasti taantumaan.
Näin kävi esimerkiksi ennen finanssikriisiä, teknokuplassa tai 80-luvun alussa. Tämän takia myös markkina on ollut kovin hermostunut koron nostoista. Vaikka paine inflaation taltuttamiseen on kova niin poliitikkojen kuin markkinasuunnalta sekä Twitter-kansan, on samaan aikaan Fed vaarassa toimia liian ärhäkästi. Itse asiassa globaalin salkuhoitajakyselyn perusteella markkinalla uumoillaan yhä rohkeammin, että korkokäyrä, eli tämä hyvin luotettava taantumaindikaattori, kansankielisesti lyhyiden ja pitkien korkojen erotus, kääntyy negatiiviseksi. Sijoittajalle siitä tosiaan riittää ymmärtää se, että sillä on tapana ennakoida hyvin luotettavasti taantumia. Jos lyhyt raha on kalliimpaa kuin pitkä raha, tulee pankkia lainaaminen kannattamattomaksi, mikä hyydyttää nopeasti talouden rattaat. Onkin hyvin mahdollista, että puhutut koronastot jäävät jopa kesken, ellei toki inflaatio osoittaudu oikeasti paljon kestävämmäksi ilmiöksi, mitä nyt puhutaan. Mestarisijoittaja Stanley Druckenmiller on todennut, että varmin tapa tuoda deflaation myrkyllinen ympäristö talouteen on luoda omaisuuskupla. Stanley käytti tällaista hieman leikkimielistä vertausta, miten luoda deflaatio talouteen, jos hän olisi ilkeä Darth Vader, vapaa suomennus. Deflaation pystyy langettamaan kirouksena ihmiskunnan ylle luomalla omaisuuskuplan. Jos olisi finanssimaan Darth Vader ja haluaisin luoda tämän ikävän asian, tekisin juuri niin kuin keskuspankit tekevät, eli puhaltaisin omaisuusluokat, kuten osakkeet, kuplaa. Kun kupla poksahtaa, se tuppaa syöksemään taloudet taantumaan. Varallisuusarvojen tuhoutuessa ihmiset muuttuvat varovaisemmaksi. Keskuspankkien vuosia jatkunut elvytyspolitiikka länsimaissa ja politiikkavalinnat Kiinassa ovat saattaneet luoda todella pinkeitä kuplia, joiden poksahtamista toivoo yhtä vähän kuin lanittajat sähkökatkoa. Varallisuusarvot ympäri maailmaa ovat katossa tällä hetkellä suhteessa aiempaan historiaan. Voi olla, että ihmiset kollektiivisesti luulevat olevansa varakkaampia, mitä he todellisuudessa ovat. Eri varallisuusluokat, kuten osakkeet, ovat osuuksia oikean talouden aktiviteetista. Osakkeiden todellinen arvo juontaa lopulta siitä, kuinka hyvin bisneksillä menee. Kuplassa osakkeet nousevat paljon korkeammalle, mitä niiden todellinen tuloksentekokyky, eli kyky repiä kassavirtaa oikeasta taloudesta omistajilleen on. Sama voi koskea asuntoja, joiden hintaa ostajalla ei enää olekaan varaa maksaa, tai vuokratuottoon eteisessä pyörivän hiekan arvoinen suhteessa kämpän hintaan. Tässä tilanteessa ihmisten todellinen varallisuus alas kirjautuu, tai se alas kirjataan. Monesti varallisuuskuplat kannustavat överin kuluttamiseen NS-varallisuusefektin kautta. Kun ihmiset tuntevat itsensä vauraammiksi stonksien noustessa, tekee mieli hassata rahaa kaikenlaiseen kivaan. Kun kuplat kosahtavat, vaikutus on päinvastainen. Säästäminen ja oman osakesalkun haavojen nuoleminen nousee keskiöön. Pankit saattaa mennä nurin, kun ne ovat lainanneet sijoituksiin rahaa ja nämä sijoitukset ovat kadonneet tufkana ilmaan. Jos kriisi leviää pankkisysteemiin, herää nopeasti kysymys siitä, kuka maksaa lopulta viulut. Nakki napsahtaa toki yleensä veronmaksajille muodossa tai toisessa, mutta ennen sen realisoitumista epävarmuus tappioiden jakamisesta taloudessa jarruttaa kulutus- ja investointihalukkuutta entisestään. Siksi kuplien kosahdus voi olla vahingollista, eikä niitä toki haluaisi ensisijassa edes syntyvän. Tällaisia kuplia syntyi ja kosahti esimerkiksi Yhdysvalloissa 20- ja 30-lukujen taitteessa, ja pörssihän dippasi eeppiset 90%. Siinä on kysytty aikamoista teräsmahaa, että jaksaa istua 3 vuotta kyydissä tuommoisessa höykytyksessä. Tai Japanin superkupla 80-luvun lopulla, mistä mä oon puhunut aiemminkin videoilla. Siitä paikallinen pörssihän ei ole vieläkään toipunut. Tai Helsingin pörssi 90-luvun taitteessa, tai teknokuplasta, josta, jos ei lasketa osinkoja mukaan, Helsingin pörssi ei ole itse asiassa yli 20 vuoteen vielä toipunut. Yksi kuplamurhe on asuntomarkkinat. Ei siis jossain Sysmässä, vaan maailman suurimmissa talouksissa. Keskiluokan varallisuudesta leijonanosa on kiinni kipsilaastissa. Kiinassa peräti 90% kotitalouksista asuu omistusasunnossa. Vaikka kiinalaisia onkin kieltämättä aika paljon, on häikäisevää, että maan asuntomarkkinan kooksi arvioidaan yli $50 biljoonaa. Siinä missä maailman rikkaimmassa ja suurimmassa taloudessa Yhdysvalloissa se on vajaa 30 biljoonaa. Luvut ovat valtavia, joten ne menee varmasti osalta ohi, mutta suhteessa BKT:hen Kiinan asuntomarkkina on yli 3-kertaisen kokoinen. Siinä mielessä Yhdysvalloissa se on vain 1,5-kertainen. Kiinan kiinteistömarkkinallahan on ollut yskä jo pidemmän aikaa suurien kiinteistökehittäjien, kuten Evergrande ajauduttaa ongelmiin yli suuren velkalastinsa kanssa. Tämä on vuorostaan rapauttanut luottamusta koko sektoriin, joka on massiivinen. Tähän asti Kiinan sisäiset ongelmat on voitu aina kuittaa sillä, että kommunistisen puolueen ohjakset taloudesta on niin kireällä, että huonoista investoinneista syntyviä tappioita voidaan loputtomasti lakaista maton alle.
Silti maan varallisuuden suhde BKT on nyt samalla tasolla, missä se kävi Japanissa, kun Nipponin kansa koki maailmanhistorian suurimman finanssikuplan. Miettikää sitä hetki. Jos tuossa varallisuudessa on edes hieman sitä lapinlisää, eli ilmaa, ja se pitäisi joskus alaskirjata, siitä voi syntyä melkoinen lasku jollekin. Vaikka Kiinan menoon verrattuna meno tuntuu muualla maailmassa melkein konservatiiviselta, on Yhdysvalloissakin asuntojen hinnat laukanneet voimakkaasti monien kansalaisten budjetin ulottumattomiin. Samalla keskimääräinen asuntolainan kiinteä korko on ampassut raketin lailla ylös, kun odotukset koronnostoista voimistuvat. Sielläkin voi tulla jollekulle hieman vatsanpurruja tätä menoa. Okei, nämä mainitut ongelmat ovat norsuja posliinikaupassa, mutta ne ovat seisseet siellä jo pitkään hyvin rauhallisina. Voi olla, etteivät ne tule liikkumaan vielä vuosiin, tai ehkä ne sulatellaan pieniksi hissukseen ajan saatossa ja ne kävelevät miniatyyreinä ulos kaupasta. Mutta jos tai kun ne näin sihisevät, ne tuovat massiivisen deflatorisen vastapainon inflaatiolle taloudessa. Optimistin voi toki myös ajatella, että mikäli inflaatio taittuisi tämän myötä taloudessa, se oikeuttaisi taas lisää elvytystä, mutta todennäköisesti sitä ennen saa kokea kipua markkinoilla. En siis halua lietsoa mitään överipessimismiä, mutta tietoisuutta riskeistä kylläkin. Tämä ei ole myöskään mikään deflaatioennustus, Indereshän ei tee makroennusteita, mutta mielestäni tämä on relevantti kissa nostaa pöydälle hyvissä ajoin kaiken inflaatiohölinän keskellä. Fiksu sijoittaja miettii useita eri mahdollisuuksia ja skenaarioita ja varautuu niihin sen mukaan, miten pitää niitä todennäköisinä, eikä tämä skenaario ole suinkaan mikään mahdottomuus. Inderes.fissä on tänään jälleen vilkas tulospäivä muun muassa Qtin ja Finnairin raportoidessa tuloksiaan. Sen lisäksi eilisistä tulosjulkistajista löytyy raportteja muun muassa Taalerista ja Asposta. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.